Okei, lähdetään hakemaan luuttia. Toivottavasti löydetään jotain tosi coolia tänään. Siis mä tarttisin oikeasti Strikein röökiaskiin, sitten mä tarttisin 3 näytönohjaajaa ja mitä ei ole löytynyt. Tämä kuusenjuuri luutti on pakko antaa jotain hyvää. Okei, täynnä ainakin on. Oho, mikä tää on? Termo, kypärä. Hei, katokaa siistiä. Jotain Logitechin luuttia. Nice! Okei, nyt olisi melkein parempi päästä pihalle. Siis nyt on niin reorit luutit matkassa, että huhhuh. Käydään vielä Techlightti tsiikailemassa, löytyisikö sieltä näyttistä tai sitä röökiaskia. No Techlightista nyt harvemmin röökiaskia löytyy, mutta jos löytyisi se näyttis. Mut mä en tiedä mikä nyt on ollut tässä vibes, kun tuntuu, että tää Techlightti on ihan tyhjä. Tuntuu, että täällä ei ole yhtään mitään. Ne on nykkissä, hän täällä siis... energiansäästölamppu. Huonosti on osia, moottoreita. Ei näin. Miksei täällä ole mitään. Hyllykoli ottaa tyhjänä. Tänne oli aina ennen kauhea kiirus, koska täällä oli luuttia. Ja nyt tuntuu, että täällä ei ole yhtään mitään. Johto. Orakone. CD-asema. Hei, oliko tossa kultainen iPhone? Tai G-phone. Sitten tsiikataan nää tietokoneita vielä. Tää toimisto. Ah, tyhjää. Tyhjää. Tää melkein lähtee pihalle kelloa 3 minuuttia vaille, niin ei ehkä vielä kerkiä yhden toimiston käydä. Nyt on oikeesti kiire! 50 sekuntia! Huhu! Ja mulla on kuitenkin oikeesti jotain tosi reoria luuttia nyt matkassa, että nyt en tiedä edes Yes! Pääsee pihalle! Ammutaan nää paskapaukut ja tuohon auton perään. Huhu! Se oli siinä. Nyt saatiin jotain mielenkiintoista luuttia kyllä. Mennään tsiikailemaan. Hei ja tervetuloa hideouttiin. Me löydettiin jotain aivan mieletöntä luuttia. Laatikoissa luki jotain Logitech tai jotain semmoista. Ja tutkitaan nyt, mitä luuttia me löydettiin. Ensimmäisenä oli tämmönen... Brio. 4K Stream Edition. Kamera. Ja sitten tämmönen... Eikä nyt? Tää mun nykyinen kamera, tää on vähän tämmönen, joka suorattaa kaiken näköistä roinaa, niin Litra Beam Streami valaisin. Toivottavasti saadaan lisää valoa tänne ja paremmat kamerat ja yhteydet. Mennään tsiikaan tonne workbenchille, että miltä se näyttää. Tässä meillä on 4K Stream kamera Brio. Katsotaanpas mitä Brio on. Brio tarjoilee meille nähtäväksi. Mä uskon, että me saadaan vähän parempi kamera tuonne hideoutin. Tuossa hideoutin kamerassa on ollut vähän kaikennäköistä ongelmaa. Niin katsotaan, mitä täältä meille tulisi. Mä avasin sen molemmista päistä ihan sitä varten, että jos se vaikka luiskahtaa se putoisivat tielle ja sitten sillä ei enää tee mitään. Mutta se nyt väliä. Mutta ihan niinku semmoista täytyy sanoa, että on kerrankin tämmöistä niinku fyysistä oikeata luuttia. Tää vaikuttaa niinku ihan niinku fiksulta. Oo, onpa se kaunis. Oikeesti, tämähän on hieno. Hieno kamera. Tai ainakin hienon näköinen. Sitten kun se vielä irtois täältä. On, siis todella raskas. Yllätyin siitä, kuinka raskas kamera tämä on. Kun vertaa siihen, mikä mulla on nyt se 900-sarjan Logitech, niin tää on erittäin raskaan tuntunen siihen. Ja... Mut silti kuitenkin tosi hieno. Sitten meiltä löytyy täältä... Mitäs täältä sitten? Oi, täältähän löytyy vaikka ja mitä putoilee kaiken näköistä tavaraa. Onks tässä joku suojapussi? Vai mikä härdelli tämä on? Mä veikkaan, että tää on joku suojapussi tai joku sellainen. Juu, tää on suojapussi. Sinne voi laittaa vaikka tusongat tai jotakin muuta mitä raideista löytyy. Ja sitten löytyy tietysti USB-kaapeli. USB-kaapeli, millä saadaan liitettyä sitten
sitten tuohon meidän tietokonelaitteeseen ja sitten löytyy toisen mallinen klipsi, ilmeisesti sitten näytön päälle tarkoitettu tämä, että sen saa sitten laitettua paremmin kiinni. Okei, siinä oli toi luutti, mitä löytyi. Eli kamera on kyllä hyvä. Sitten tää justiin julkaistu Logitechin Litra Beam, eli niin sanottu striimivalaisin. Valaisin, siis tää on erittäin heavy. Tää on oikeesti todella raskas tää laatikko. Tää on niinku siinä mielessä erittäin mielenkiintoinen, että millainen tää on, kun tää on näin raskas. Ooo! Tää on tämmönen pikkulaisen mallinen valo. Tää on aika hieno. Tuota saa säädettyä niinkun ilmeisesti valon lämpöisyyttä sekä sitten kylmyyttä. Sitten löytyy Bluetoothi. Että se saa Bluetoothillakin. Ui, siis sehän on hyvä homma, koska noin USB-systeemit meinaa aina löytyä. Sitten saa säädettyä tehoa ja virra pois ja päälle. Ja sitten jalka. Jalka löytyy tästä. Saa varmaan ottaa vähän näitä muoveja pois. Jotta tämän pystyy ottamaan jo käyttöön. Jos sitä miettii, minkähän kohtaan se nyt sitten laittaisi. Luultavastikin. Kai toi, kyllä toi pitäisi olla niinku säädettävä, käännettävä. Toi systeemi, eli noin. Ja sitten tosta sen saa käännettyä, noin. Sitten onko tää jalka jatkettava vai onko se vaan tämmönen... En osaa sanoa. Sitten tätä löytyy tämmönen pikkuboksi. Mistä löytyy sitten USB-kaapeli. Sitä mä en tiedä, tarvitaanko me USB-kaapelia tällä hetkellä ollenkaan. Jos me saadaan tää Bluetoothilla toimivaa, vaan mikä tässä on niinku se virta. Siis ilmeisesti virta tulee tosta USB-kaapelista, että joka tapauksessa tarvitaan. Ja tämän takia tää oikeesti painaa. Tää on se syy, minkä takia tää paino tää systeemi, koska tää on todella raskas jalka. Tää jalka on oikeesti raskas. Se on siinä mielessä tosi hyvä, että jalka on raskas, koska monesti jotain, jos käyttää jotain koululaisvaloja tai tommosia niin kuin normaaleja työpöytävaloja, niin ne on todella kuinka se nyt sanois? Ne on ehkä vähän semmosia hempoveita. Niissä ei ole mitään kunnollista. Täältä saa jengattua tuohon perähän. Noin, se pitäisi olla kiinni. Eli tässä meidän pitäisi olla striimivalo. Valo nyt tällä hetkellä käytettävissä. Eli ei mitään muuta, kun mä rupean asentelemaan näitä tuohon systeemiin ja se on sit siinä. Siistiä luuttia. No joo, tässä meillä on nyt asennettuna tämä valo. Sori, jos tää räpsyttää tää mun puhelimen kamera, mutta tää valo on nyt tähän asennettuna ja siis täällähän on ihan järkyttävän hyvin, eli siis pystyy säätämään lämpöisempää sävyä, pystyy säätämään kylmempää sävyä ja sitten tosiaan erilaisia volyymeja niin kuin hiljemmalle ja sitten suuremmalle. Ja sitten tässä on Bluetooth, mitä pystyy ohjaamaan sitten tavallaan ilmeisesti, ettei tarvitse näpytellä niin ilman näpyttelyä vaan tietokoneella. Tää jalka oli jatkettava, mikä tuli mulle yllätyksenä. Mä ajattelin aluksi, että mitenkään se tulee toimiin, koska mulla oli niinku 2-3-2 näyttöä tässä vierekkäin. Niin se toimii tosi hyvin. Siis ei ole niinku mitään, ei voi niinku valittaa, se pelaa siinä niinku aivan täydellisesti. Ja sitten meillä on toi kamera tossa ja pöytä täynnä Logitechia. Semmoset luutit tällä kertaa löytyy Tarkkovin ihmeellisestä maailmasta. Ehkä Logitech saattoi auttaa hieman meikäläistä. Mutta niin kuin nyt esimerkiksi tämä kämppä, tämä on täysin pimeä. Mulla ei ole mitään muuta valoa täällä päällä muuta kuin tämä streamlightti. Ja sitten tsiikatkaa, se valaisee niin kuin meikäläisen tosi hyvin. Ja tämä kamera, tämä joka ikinen partakarva, jopa ne harmaat, mitä mulla on ruvennut kasvamaan.
Mutta nyt saatte lähteä kattoon siitä, kun meikäläiset vetää porukalla tarkkovia, ammutaan roppeja. Mikä se näyttikset olikaan? Siellä viimeisessä kämpässä. Ensimmäisenä katsotaan tuolta muistitikku. Vittu sassilevy. Mihin ne täällä oli ne näyttikset? Oliko ne kans täällä pöydän alla johonkin? Siinä on pahavilaatikko iso, siinä hyllyn alla. Ei kun niin onkin tuossa. Okei. Okay. Let's go. Let's go lehmät, navetta palaa. Sitten seuraavaksi mikä suunta? Ylitte, mutta... Mennäänkö maasillan kautta? Tai ison sillan kautta siis? Mennään. Miten voi olla, että mulla on customis päästy näin pitkälle eikä laukaustakaan? Ihmeen hiljasta joo. On kyllä niinku todella hiljasta. Eikö se oli tikku, joka puhuu? Mä olin ihan varma, että joku kävi tuota, niin möläjä. Tuli jo sellainen tunne. Jaha. Ensimmäinen pamahdus. Dormsis. En tiedä. Miten on vittu näin hiljasta? Nyt! Mitä vittua te teet? Ei, laitan vahingoskiin. Johonakin möläjää, mutta ei tiedä mihin. Mulla on täällä joku loppujen pankoppe kartut käännissä. Saiko? Sain. Mitä vittua? Tuliko tänne panos jostakin? En tiedä. En mä ainakaan kuulu. Ai menikö skimman? Mä kuulen ehkä omien. Pitäisikö mennä sinne strongholdiin odottamaan? Ei voi kyllä odottaa pitkään. Mikäs tuo tätä vattua ottaa valuutta kartu? Oi joo vittu! Siellä ylhäällä, vittu! Kippasitko? Joo. Älkää menkö ylös se kämppiin. Onko se pelaaja vai? Pelaaja. Makas siellä vittu. Aika runkkari. No mihin vittu mennään, mennäänkö meidän avainten kantajaa? Mulla on ainakin avain dormilla. M62 Tracer. Makas siellä lattialla. No se 60 tuntia. Hey fuck boy. Come down. Bitch. Wow. Se on vaan yksin kyllä. Että... Mutta mihinkä mistä toi panos tuli? En tiedä, minä kuulin. Oho. Menittekö ylös? Ei menty. Eiköhän tikku lähde. Kaksi kaveria katos tuolle reissuun. Toivotaan, että pääsette tuolta Bensiksen tullusta. Tuolta pienettää kaveri. Ainakin Bensiksellä palaa. Sieltä pääsette sivussa. Ja se ottaa ainakin nuon kuistit pois. Joo. No, pääset ulos. Sitten jää vaan dormi sitten. Eikö se aina puolen vuoden välein? Aika pitkälti joo.
Joten puoli vuotta kerrallaan se ja sitten aloitetaan tasan luosta sellään. Saiskaan kuinka hyvin levutettua, jos ei tekisi yhtäkään tehtävää. Jaa. Sehän riippuu siitä, kuinka hyvin sä sitten saat sitä expaa siinä ihan vaan tappamalla. Niin. Joo. Niin se riippuu siitä. Kyllä se hitaampaa on ainakin kyllä. No vaan helvetisti hitaampaa. Mutta sitten taas toisaalta tulisi vähän mentiä tietysti erilaisella asenteellakin raidihin, eikä vaan niin, että joo, saada tehtyä tuo ja tuo. Että siinä on vähän niin kuin sekin. Niin kuin justiin tuommoinen joku vesihuonekin. Vittu, sä saas sitä edes expaa ja sä juokset sinne pallopunaisena sinne kämppään. Jop. Niin joo, vittu, sehän oli silloin, joo. Siitä sai silloin hyvin siitä näyttöstä. Itse mä löysin niitä kaksi siitä samalta reissulta mun muistaakseni. Jaha, ja puska heiluu. Voi vittu. No oikeastikko. Terve. Tämän... Yks kävi huutaa. No vittu huutaa, mutta kun pystyn sitä ampumahan saatana, kun mä oon niin hengästyksessä. Osuunkahan mä sen? Tähtään heiluu niin vitusti. Sanokaa heti, jos löydätte röökiaski. Joo. Malborua ja Strikea. Tuolla samalla ovi tarvitsee semmoista. Ei, no ei oikein ole samaran ovelle käyttöä. Olisahan tänne ollut hieno entisöinti kohta semmoinen samaa. Tarkku olla. Oliko toi mikä? Nelosen. No ei se nyt ehkä kannattaa ottaa. Putosko se skävi tänne vai juoksiko se jonkin nurkan? En tiedä. Ah, se meni no tuonne. Nyt se putos, satana. Tässä on veiden 40, onko se se pikku putu vai? Joo. Musta putosta tehtiin. Oi! No, missä? Skävi. Skävi tuolla kontin takana. Crossroadsin päin. Joo. Vittu se mikään skävi ollu. Eikö? En mä tiedä. Mihinkä vittuun se meni? Mitä vittua? Nyt jännittää, mihinkä vittuun se meni? Siitä ja ampuu pari kertaa ja lähti johonkin ja nyt sitä ei näy vittu mihinään. Mä oon täällä, en minä sua ammu. No täällähän joku ampuu täälläkin päin. Mihinä se huutaa? Näytä naamas paskahousu. Se kuulostaa... No nää paskat kuulokkeet, mitkä kuuluu vittu. Mulla on hyvät. Ai sulla on hyvät kuulokkeet? Mulla on jotenkin tyrpänä, mutta parasti kuulokkeet. Okei. Ligas zuga. Niin sulla oli avain tänne ainakin. Mä en muista, onko mulla tähän huoneen, tähän kakkoskerroksisen dormin
huoneeseen taisi olla. Mikä vittu se oli se kämppä? 203. Oliko se joo, sitten? Joo, taisi kolme kerros. Joo. Ja 114 oli se toinen. No niin, ja rytinällä sisällä. Se on tämä vissi. Joo. Ja mitäs tätä piti löytää? Tuo keissi. Jes, sitten toinen dormi. Mikä täällä oli se terapistin tehtävä huone? Se on tuo toinen dormi, 114 kämpää. Aa, niin just on sitten. Jee, te kutapaas tuo! Älä saatana mua kutapaas oo tähtäin. Mihin se kutapaas show on? Ei mitään tietoa. Mä oon täällä ihan ekas kerrokkes, mä sitten ulkoon. Aha, okei. Okay. Siis alimmaisessa. Siinä on alimmaisessa. Joo, siinä on skävistä siinä pihalla jossain. Tuossa noita lipastoja, jos on kattoo. Mä voisi yrittää äkkiä kattoo. Tulee kumiskin luotella. Vittu, mikä on? Tuli. Joo, mä en tiedä. Joudutaan oikeastaan. Lähetään nyt vittuun täältä. Joo. Mennään etuovesta. Yksi neljätoista. Missä se on? 108. Keissi löytyy. Tuossa on kassakaappi ja sitten. Mä katson kassakaapin. No niin, muistetikko nyt jumalauta. Ai! Saitteko? Selältä kama oli soin. Hyvä. Mitä? Saitteko? Joo. Okei, okay, sitten voidaan lähteä. Päästäänkö me päärystä pihalle? Ei päästä siitä päärystä. Mennään kakkoskerrokseen. Olisiko tällä mitään arvokasta? Eipä toi oikein taida olla. Kakkoskerrokseen, jota menit. Eikö vittu? Eikö? Ei. Kakkoskerros ja toisesta päästä pihalle. Me on kaikki mukana. Onko auto siellä muuta? No. Ei oo meillä varmaan rahaa. Tää on niinku rantarosvolla. No, mulla olis kyllä, mutta en ties. No, yritetään vaan pihalle. Kyllä. Joo, kyllä me tästä päästään. Ei oo täskään satanan teltalla. Ei. Perkele. Salevaa. Tarvii yhden, joo. Joo, mulla on tässä, mutta tässä aina toisella puolella kävelee joku, en tiedä, onko se kävi vai. Varmaan se kävi varmaan. Katsotaan, mä tuosta ovi aamasta. Joo, tappakaa se sitten. Ei, joka tarvittais kävi tappaa. Ai, saat. Ai. Ei, sä olit sinä. Sori. Minä. Vittu taas. No eihän mä nyt vittu. Tässä on, että sä oot jotenkin checkpointilla, vittu. Mä sanon äsken, että mä tuun tänne aidan vielä. En minä kato. Sori, mun moka. Ei, mitä hätää. Missä se Jorkus on? Joo, portava joo. Mä. Tuossa. Sun jalkojen edessä on se salva. Mistä vitusta se huutaa? No mitä sinä riippuka? Mitä tuolla? Oh! Ei vittu joo. Oi, tuli vielä tehtäväkin siinä läpi. Siellä heti kun menette ulos tosta, niin oikealla on kans yksi saatana.
kaukana. Ja vitun kaukana siihen. Kävi hyvä tuuri, kun se kävi osuu muhun. Saitko sen peinin? Joo, sain sen peinin viimeisen. No joo, se oli. Nyt mennään. Että ei enempää ammuta roppeja. Kaksi käviä. Minä kohtaan mä sen ensimmäisen on tappanut. Tää on vittu kolmas kävi. Mä tapoin kyllä äskeisessä kävin, mutta mihin vitun kohtaan mä sen ensimmäisen? Siis kuoliko se saatana kävi siellä jäätelökioskilla, mitä mä ammuin sillä huvikseni vain? Varmaan sitten kuoli. Ei kun se on kuollut. Siis siinä en... varastoalueella. Ei kun... Niin joo, mä ammuin siinä varastoalueella sen. Joo, niin olikin. Sä sanoit, että kun ei osu, kun tää hengittää. Joo, mennäköjään se päähän osuu. Ei kun niin joo, se oli se, kun mä ammuin sen sinne varastohon. Niin olikin joo.